idea metsäparkour-alueesta tänne Nukulaan välittyi meille noin vuosi sitten syksyllä 2013. Ja eihän siitä voinut muuta kuin innostua. Pistettiin meidän parkour-alue-arkkitehdit hommiin ja suunniteltiin keväällä, rakennettiin keväällä ja nyt tää on ollut täällä niin kuin käytännössä alkukesästä lähtien pystyssä. Aivan niin kuin ainutlaatuinen metsäparkour-alue, missä on yhdistetty luonnon kiviä, puita, tuotu vähän jotain uutta, pikkasen tukkia ja roikkumistankoja. Ja tässä on alue, jossa on tekemistä monenlaiseen, ei pelkästään parkouriin, vaan monenlaiseen liikkumiseen. Täällä voi olla vaikka piilosta, jos tuntuu siltä, tai harjoitella muuten omia fyysisiä ominaisuuksiaan. Harrastajan näkökulmasta tämä paikkahan on ihan käsittämätön, että täällähän on niinku kaiken ikäisille ja kaiken tasoisille tekemistä. Täällä on isoja kiviä, pieniä kiviä, sitten on vähän tommosia roikkumistankoja ja sitten on tämmösiä puupölkkyjä täällä näin, missä voi kaiken tasoiset ihmiset hyppiä ja pomppia. Ja että niinku opetuksen kannaltahan tämä on myös tosi monipuolinen ja laadukas paikka, täällä pystyy opettaa aika lailla mitä vaan. Että täällä voi harjoitella tasapainoilua, roikkumista, ylityksiä, hyppyjä, kiipeilyä, ihan mitä vaan. Että tossa ainakin tuo kivialttari, miksi sitä sanottiinkaan, niin on hyvä semmonen kiipeämishaaste aika monelle. Että se ei ihan niin helposti onnistu ees kokeneelta parkkoraajalta. Että on kyllä hyvä ja monipuolinen paikka.